Onko Sofi tänään jouluaatto? Mm. Nukkuuko isi vielä? Ja joka soiko. Ja oijakas isiä. Isiä. Sofi kävi katsomassa isiä, kun isi nukkui. Isi tuli eilen Seatlesta ja isillä on aikaeroväsymystä. Joo. Niin, me täällä Sofin kanssa syödään joulupuuroa. Joo. Niin, siellä on. Äitillä on mustikkakeittoa puuron kanssa, Sofilla on siellä tavallista riisipuuroa pelkästään. Ja meillä on kynttilöitä ja joulukukka. Mm. Mennäänkö me tänään Sofi Ompun luokse illalla? Pikkuveljen luokse. Annukka on siellä. Joo, ja Reima Enokin on omassa kodissa. Ja pikkuveli ja Omppu. Ja kukas muu sinne tulee? Kajet. Mitä? Kuka muu sinne tulee, Sofi? Äiti tulee ja Sofi tulee. Ja kukas muu? Ei kuusta oteta mukaan. Kuusi jää meille tänne omaan kotiin ja Ompulla on oma kuusi siellä. Mennään katsomaan Ompun kuusta. Niin, tässä on meidän joulukuusi. Isi tulee mukaan ja mummo tulee. Joo. Sanoko moi moi tonttu? Sofi. Selvä. Se on hauska suunnitelma. Onko Sofi äitin pieni tonttutyttö? Ootko sä laulanut joululauluja? Mitäs lauluja sä oot laulanut? Joululauluja olet laulanut. Oletko sä laulanut? Joulupuu on rakennettu. Pini kotia olla semmosia Pini kotia olla Ympärillä laksukaiset laulelevat. Divan, mukava vauve, No se ei ollut joululaulu, mutta se on kiva laulu muuten. Terve vaan, mukava kun tavataan. Yhdessä